Arvoisa salibändi kansa, lämpimästi tervetuloa. Minä olen Juuso Alongren ja minulla on suuri ilo ja kunnia esitellä teille maailman pisin salibändiottelu. Tänään alkavassa ennätysyrityksessä on siis tarkoitus rikkoa aiempi brittien suorittama maailmanennätys 25 tuntia 14 minuuttia. Rikkoutuessaan tulemme kaikki olemaan hieno osa salibändihistoriaa. Voimamme Suomi synnymaa, soi sana kultainen. Ei Laaksoa, ei Kukkula, ei vettä rantaa rakkaampaa, kuin kotimaa tää pohjoinen, mahtavisi sininen. Avauspallon tulee pudottamaan Saipan kapteeni Ville Koho.